Avaa tämä paka. Noniin. Scarlet Violet. Oota, älä vielä aloita sitä sanomista. Ok. Noniin, Venä. Kaikki koittaa Mä aloitin. Noniin. Kaikki kuvaa. Mullakin on tässä pakkakohta. Tässä. Scarlet Violet pakka. Katsotaan mitä tulee. Oi Umo jännittää. Tässä on. Onko sulla WhatsApp tästä? Joo. Mulla on YouTube-kanava. Mikä sen nimi on? No niin, katsotaan. Jidin 826. Paljon se oli? Musta kortti, tosta saattaa tulla jotain. Eiku se oli se punainen. Niin, mutta yleensä. Mikä sulla Kuule, on onko? toi? Mikä sun nimi? Donso. Aksu Ei tullut mitään. Ei. Oikeesti. Ja tässä on meidän kaikki. Otetkin vielä. Ei. Se on Holo reverse. No niin, avataan nyt minun pakka. Katsotaan Paranox Rifti toinen. Sama. Mä voin auttaa. Tiedättekö sen rituaalisen, että jos haluaa jonkun aseen Fortniteissa, niin sä voit pitää mun puhelinta. Seuraava pakka. Kuvattava. Ei kun älä pistä se tonne. No niin, tässä on minun pakka. Mulla on avattu jo. Salvi ei sanonut. Ei otti vähän. Onko sun euro 3 tää? Oikeesti? Joo. No niin. Nää tyyvät jäppää täällä. Katsotaan. Okei. Se on tämmönen. Mennään Mixtel. Leopard. Wimpud. Technical Machine Devolution. Explode. Siellä näkyy jotain. Holo reversi. Ja ei tullut mitään. Trash! Mitäs kun